No mä olen Galle 8V Inarista. Eiku ihan oikeesti siis. Onks tää Tommi? Tommi vei mun dimantit. Niin. Nää. Martsukkaraft on hyvä, Martsukkaraft. Ei se nyt halua sanoa mitään. Nimenomaan. Tää on elämä. Ja toisesta myös suostuu elämää. Jäbä heitti hyvän läpi. Kamalaa! Kuka on hiakka mies? Kuka on hiakka mies? En. 12 pack ES 6 €. S-marketti. Teille kaikille Jonneille, ei. K-market, ei ku, en mä tiedä. Se on jompikumpi, mä en tiedä kummas myy. No kyllä sun nyt pitäis tietää. En mä tiedä, koska mä ostan sittarista ES. Mut ei siltä saa edes. Estettymys. Heru! Siis, no älä nyt no niin joo, laita privat. Kuolemassa. Tippuin. Kuka mulla on ekon? Tohalla kuolit! En mä oo päässyt. Kas vain ihan sama. Se... Opettele aakkos. No onpa paljon taas. On niitä isompiakin puheluita. Onks se ees hyvä? Niin munkin Ois tekee potkittu? mieli. Ei. Ei se minä ollu. 13 sekuntia vielä. Varassa. Tollanen kiitos. Sinne menee. Jäbä. Tiedän sen jo. Kuka sanoo? Ai! Jaa, se on raidannut mut. Eiku Swaim kiljuu täällä? Swaim kiljuu joku pikkutyttö. Se on se elämä. Dragon Skimitar on paras. Ei mä tuon semmosilla Ebin kamoilla, että nyt spurdoille ja spardoille. Jonne. Tai mulla on spurdo-käppi ja sit mulla on diamond chestplate ja Jonne. hero leggingsit ja... Miksi Joo. ette te pelaa Kulke. hullun servussa? Mä menen tonne. Tiedättekö mikä on paras Minecraftissa? Ja tällaisissa servereissä. No kerro. Kerro. Silleen, että mappissa näkyy silleen, että näkyy kaikki tyyli, on semmonen läpinäkyvä kohta. Itse toi Viljami kuoli niin epinisti, kun sen mopo-auton kumi meni rikki. Sit se huusi spurdospärde. Jonne. Sano nyt vielä, että sulla on ES kädessä. Ei, kun mulla on hiiri kädessä. Toisessa Oi kädessä mitä? No, penis. Jonne. Ihan syö siellä. Että kun Tukehdu sinne oikeesti. Hengitä. Tuleeko paska housu vai mitä? Varmaan. Joo. Varmaa! Me ollaan tapettu se mesonkaa varmaan 10 kertaa yhteensä. Ei oikeesti. Joo, Et osaa- just näin on. Et osaa Olivat. muuttaa. Jos oot tsekka privaa. Hihi. Jotain ähkivistä siellä. Tykkääksä, kun tänne tulee kaikki jonneja? Swaimin kollegat. Tai no Mä en uskalla tarvii. mennä mun beissiin, kun Swaim on paikalla.